sulla on 10 sekkoa aikaa tilata mun kanava ja laittaa tykkäys tälle videolle, niin silloin sä oot turvassa tältä Herobrinilta. Älä ota riskiä, vaan tilaa mun kanava ja laita tykkäys tälle videolle. No niin, eli moro vaan kaikille, se on Höge täällä ja tervetuloa mun vuoden ensimmäiseen Minecraft-videoon. Tosiaan tänään me tullaan taas kerran jatkamaan pienen tauon jälkeen tätä Höge vastaan Herobrine-sarjaa. Ja tosiaan, miten teidän viikko ja vuosi on mennyt tähän mennessä? Laittakaa ihmeessä kommentti, mä tiedän, että vuosi on tosiaan alkanut jo monta viikkoa sitten. Mutta mä oon keskittynyt vähän muihin videoihin, joten mä en oo ehtynyt tehdä teille vielä Minecraft-video, mutta tässä tää nyt ois. Ja jos te ootte uusia täällä päin täällä mun kanavalla, niin muistakaa laittaa tilausnappi pohjaan ja laittakaa myös tykkäys tälle videolle. Jos tää video saa täyteen 1000 tykkäystä, niin mä teen teille heti huomenna uuden Minecraft-videon. Ja tosiaan, mulla on itse asiassa uusi työhuone kans, niin kuin varmaan näette täältä taustalta. Tää on oikeastaan vaatehuone, mutta mä oon tehnyt tästä tämmösen työhuoneen, koska mun kone ja setupi mahtuu just sopivasti, just täydellisesti tänne. Ja tosiaan, jos mun facecamia tää valaistus näyttää vähän oudolta vielä, niin antakaa mulle aikaa, niin mä korjaan ne. Tosiaan tää ei ole ihan täydellinen vielä, koska tää on mun ensimmäinen facecam-video tältä vuodelta. Ja tähän väliin mulla olisi kaikille teille yksi ylläri. Mä oon tosiaan tehnyt omia Höge-paitoja, eli jos teitä kiinnostaa tämmönen paita, mä en tiedä kuinka hyvissä näkyy tässä tämmönen, niinku varmaan tässä näette. Mä oon tehnyt tämmösiä Höge-paitoja, eli jos teitä kiinnostaa tommoset Höge-paidat, niin laittakaa ihmeessä kommenttiin. Mä voisin arpoa yhdelle teistä tommosen ilmaisen Höge-paidan. Laittakaa kommentteihin, minkä värisen te haluisitte ja mikä koko olisi hyvä teille. Ja tosiaan, jos teitä kiinnostaa ostaa noita Höge-paitoja, niin tosiaan linkki löytyy videon kuvauksesta. Mä saan tosiaan jokaisesta paidasta noin $1 profittia, eli mä en tee niitä paitoja sen takia, mä saisin niistä itse tuottoa tai voittoa, vaan mä haluan antaa teille hienoa merchia ja mahdollisimman halpaan hintaan. Eli niin halvalla kuin pystyy, niin mä tosiaan koitan niitä merchejä myydä. Ja tosiaan, mulla olisi tähän väliin yksi pyyntö kaikille teille. Meillä olisi 2 ylimääräistä nimilappua, joilla meidän pitäisi nimetä vähintään 2 meidän lemmikkiä. Eli meillä on täällä tällä hetkellä Nestori, Rusina ja Karvinen. Ai niin, ja sit meillä on myös Hessu täällä. Mut meillä on todella paljon koiria täällä, joilla ei ole vielä nimeä. Joten laittakaa kommenttia tähän videoon, millä nimellä mun pitäisi nimetä näitä koiria. Laittakaa kommentteihin esimerkiksi nimiehdotus koiralle ja koiran kaulapannan väri. Niin jos mä valitsen sun kommentin tai ehdotuksen, niin mä valitsen myös sun kaulapannan väriehdotuksen siinä samalla. Eli te voitte vähän niinku nimetä nämä koirat ja laittaa näille oman kaulapannan, niin silloin nämä vähän niinku teidänkin koiria. Mut tosiaan, käydään vähän katsomassa, että mitä kaikkea täällä on tapahtunut nyt tän kuluneen parin viikon aikana, kun mä en oo täällä käynyt pelaamassa. Elikkä mä en oo nyt tosiaan pelannut tätä Minecraft Herobrine-modia sen jälkeen, kun mä viimeksi lopetin sen video, missä mä trollasin Neaa. Elikkä täällä on tää Herobrinen naama, joka on korruptoitunut. Se näyttää todella oudolta. Itse asiassa mä voisin käydä hakemaan noin kultablokit, jotka oli osa sitä meidän aarrejahtia. Mä voisin käydä hakemaan noin tuolta. Mut joo, tää Herobrinen naama on korruptoitunut. Ja niille, jotka ei tiennyt, niin Herobrinella on tosiaan uusi bossi tai semmonen niin kuin pääpomovastustaja tuolla Endissä. Elikkä kun me mennään 100. jaksossa Endiin käymään, niin sieltä saatte nähdä todella pelottavan ja todella voimakkaan Endin oman End Herobrinen bossiin. Se on todella voimakas ja todella pelottava. Elikkä tilatkaa ihmeessä kanavaa ja tykätkää videosta, että ette halua missään sitä 100. jaksoa. Kun me mennään tappamaan Ender Dragon ja End Herobrine. Se tulee olemaan ihan super mahtavaa. Mut joo, hei, mulla on oikeastaan aika lailla vapaat kädet tämän maailman suhteen. Eli jos te haluatte nähdä jotain tiettyjä juttuja täällä maailmassa, tai haluatte mä rakennan jotain tiettyä juttua tai tutkin jotain paikkoja, niin laittakaa ihmeessä ehdotuksia ja kommentteja. Mä haluan tehdä tästä Herobrine-sarjasta semmosen, missä teillä katsojilla on todella paljon päätösvaltaa. Eli kaikki mitä te haluatte nähdä tässä maailmassa ja tässä sarjassa, niin mä koitan toteuttaa ja tehdä tästä semmosen sarjan, mitä te haluatte. Eli tää sarja ja tämän sarjan kulku on teidän käsissä. Muistakaa ehdottaa kommenteissa, mitä te haluatte nähdä tässä sarjassa. Niitä voitte vaikuttaa siihen, minkälainen sarja tästä tulee ja mitä tässä oikein tapahtuu. Mut joo, me voitaisiin tehdä vähän tosta kirjahyllyyn osia, eli tosiaan paperia. Ja laitetaan ne hetkeksi aikaa tonne. Me ei nyt tarvita niitä vielä. Ja mitäköhän me voitaisiin tehdä seuraavaksi? Mä en ole pitkään aikaan pelannut tätä, joten mä en ole ihan varma, että mitä meidän kannattaisi niinku seuraavaksi lähteä suunnittelemaan tai tekemään. Voisin ainakin hankkia ruokaa, koska mulla on ruokapalkki aika vähissä tällä hetkellä. Ja niin kuin te varmaan näette, niin mun tukka on kasvanut todella paljon, joten mä tarvin kyllä todella nopeasti hiusten leikkuun. Tosiaan mä aion myös värjätä mun hiukset uudestaan. Niin kuin varmaan niille, jotka on katsonut mun kanavaa pidemmän aikaa, niin ne tietää, että mulla oli yhdessä vaiheessa musta liilat hiukset. Mä ajattelen, että mä ehkä hankin takas musta liilat hiukset tai sitten joku mustan ja joku toisen värin sekoitukset. Laittakaa kommentteihin, minkä väriset hiukset mulle sopis teidän mielestä. Mulla on ollut nyt nämä musta siniset hiukset, mulla on ollut musta liilat hiukset, mutta mikä väri olisi seuraavaksi hieno? Musta ja joku toinen väri vai kokonaan musta vai mikä? Laittakaa kommenttiin. Mut joo, nämä 2 nimilappua voitais säästää tonne meidän baseille, että ne ei mene hukkaan vahingossakaan. Ja käydään tähän väliin tsekkaamassa myös toi Steven ja Alexin päämaja. Me tarvitaan sitä varten kyllä toi
kaivosvaunu. Onkohan mulla kaivosvaunu missä? Täällä ei näytä olevan. Niitä on varmaan sitten täällä alakerrassa. Vai onko niitä täälläkään itse asiassa? Tuolla taisi olla, joo. Tossa on meillä kaivosvaunu. Ja mulla on tosiaan superhakku, Cursed Diamond Sword ja tosiaan Cursed Diamond Shovel. Mutta mun pitää nimetä nämä muutkin mun työkalut. Eli mulla on nyt tämmönen superhakku. Me tarvitaan vielä supermiekka tai joku superhypermiekka tai jotain muuta siistiä. Täällä on vieläkin tää meidän possu pontava, joka chillailee tossa. Toivotaan, että tää vie oikeaan paikkaan. Mä en ole ihan varma, että viekö tää nyt Herobrinin vankilalle vai sinne Steven ja Alexin päämajalle. Okei, tää vie Steven ja Alexin päämajalle. Mennään sinne. Mutta joo, vuosi on lähtenyt tosiaan käyntiin. Mä oon tehnyt vähän Fortnite-videoita ja listavideoita. Ja tosiaan mä aion myös jatkaa Minecraftia, eli ei syytä huoleen. Jos te ette tykkää Fortniteista, niin te voitte jättää ne videot katsomatta, mutta niiden videoiden katsominen kyllä auttaisi mua todella paljon. Eli jos te haluatte tukea mua, niin kattokaa myös ne videot. Mutta jos teitä kiinnostaa enemmän Minecraftia, niin ei syytä huoleen. Minecraft-videoita on tulossa joka viikko pari kappaletta viikossa. Ja mä aion tehdä sillä, että mä vähän niinku miksailen videoita, että tulee Fortnite-videoita, Minecraft-videoita ja jotain muita videoita. Että vähän niinku sekoitetaan sitä meidän ideaa ja niinku rytmiä, että tehdään erilaisia videoita eri aikoihin. Ja itse asiassa me voitais nyt lähteä pois tästä kyydistä. Tai no, mitä vielä? Mä en edes muista mihin tää vie, kun siis niin kauan kun mä oon viimeksi pelannut. Tai ei kauaa, pari viikkoa, mut kumminkin. Ja miten täälläkin on possu? Hetkinen, no. Mä en tiedä mitä tossakin on tapahtunut, mutta käydään katsomassa missä Steve ja Alex on. Herobrine on tosiaan tuhopolttanut tämän koko päämajan sen takia, että se suuttu mulle, kun mä pelastin Steven ja Alexin. Ja nyt Steve ja Alexille ei ole enää taloa mihin mennä. Ja mä en tiedä, että mihin Steve ja Alex on kadonnut, koska ne on taas kadonnut johonkin sieltä meidän beisistä. Mulla ei ole mitään hajua, mihin ne on voinut mennä. Nyt mennään katsomaan, että onkohan ne täällä vai onko ne oikeasti kadonnut vielä pahemmin tai niinku johonkin ihan tuntemattomalle paikalle. Okei, eli täällä ne saattais olla. Ne oli viimeksi täällä, kun me silloin pelastettiin ne. Mutta onko ne enää täällä? Ei ne näytä olevan. Mihin ihmeeseen on mennyt? Mä otan kyllä nää mukaan täältä. Mut mihin ihmeeseen Steve ja Alex on oikein voinut mennä tai kadota? Mitä täällä on niinku tapahtunut? Tää on todella hämmentä. Mitä? Me löydettiin timanttia täältä. Oh my god. Uskomatonta. Siis mä vaan randomilla otin tosta noi kullat. Ja sen takan oli timanttia. What? Okei, no tää on ihan hyvä alku tähän videoon. Tosiaan ensimmäinen Herobrine-video, ensimmäinen Minecraft-video tänä vuonna. Ja me löydettiin heti 4 kappaletta timantteja. Let's go. Jokainen tykkäys tähän videoon on yksi ylimääräinen timantti mulle ja teille. Eli laittakaa tykkäysnäppi pohjaan. Laittakaa kunnon likespämmi tälle videolle. Koitetaan saada tälle videolle täyteen 1000 tykkäystä vähintään. Mutta joo, tää näyttää nyt siltä, että Steve ja Alex ei oo täällä niitten beisissä, joten meidän pitää mennä tutkimaan. Meidän pitää mennä ottamaan selvää, että mihin Steve ja Alex on oikein kadonnut. Steve ja Alex on ollut täällä lähistöllä. Se on ihan varmaa, koska ne on tosiaan lähtenyt johonkin meidän beisistä. Ja yleensä se eka paikka, mihin ne lähtee pakoon, vaikka mun beisistä, on niitten oma päämaja. Mutta ne ei ollut siellä, joten mihinköhän on voinut mennä? Käydään varuiksi tsekkaamassa toi Herobrinen vankila ja mitä nää oikein tekee. Menkää pois senkin tyhmät kirotut kyläläiset. Te ootte kunnon päävaiva. Noniin, pois. Mä en haluaisi edes oikeasti tappaa teet, mut kun te ootte niin rasittavia, plus mulla ei oo yhtään kirottua tai sitä puhdistettua vettä, että mä en voi pelastaa teitä. Tätä mun on vaan pakko niin kun eliminoida teidät, ikävä kyllä. Mut joo, täältä tulee creeperi, älä räjähdä please. Kiitos. Ja nyt mennään täältä äkkiä sinne Herobrine. Okei, se creeperi räjähti, vaikka mä en edes ollut siellä. Toi on aika outoa. Mä haluan tosiaan tehdä tätä sarjaa silleen, että tekin tykkäätte tästä ja te saatte päättää, mitä tässä tapahtuu ja niin edespäin. Tuolla on toi Herobrinen ihmeellinen pilari tai pylväs. Mä en tiedä, mitä sillä on oikein niinku idea tai mikä sen tavoite on. Täälläkään ei oo Steve ja Alexi. Täällä on Steven pää, mutta mä en muista, että onko toi vanha vai onko toi uusi. Täällä on tää kyltti, missä lukee, sinä olet seuraava, mutta Herobrine ei ainakaan vielä tullut meitä tappamaan. Entä jos me tuhottais toi sen pilari? Mitä sit tapahtuu? Me voitais nyt ottaa pieni riski ja käydä tuhoamassa toi Herobrinen tekemä pilari. Tämä tästä. Tuhotaan tää. Ja katsotaan, että mitä tapahtuu. Suuttuuko Herobrine meille? Onks tää vaan ihan niinku fine senkaan vai mitä niinku tapahtuu? Tuhotaan tää ja katsotaan. Ja jos ne tuhoaa, niin Herobrinen voimat vähenee. Joten totta kai sen pitäisi suuttua meille. Kattokaa. Meillä on nyt inventorissa Altar of Herobrine, eli Herobrinen alttari. Nyt meidän pitää viedä toi äkkiä beisille kylläkin. Nyt pitää olla tosi nopeita ja päästä tosi nopea beisille. Noni, nyt vaan äkkiä beisille.
tosi nopeet pitää olla, ettei Herobrine huomaa tota. Pitää olla ihan sikanopeita. Nyt koitetaan vaan mennä baseille asti. Ja toivotaan, että me selvitään sinne elossa. Ja toivotaan, että Herobrine ei ole kostoks tehnyt mitään meidän baseille. Koska jos Herobrine yrittää meidän basein hyökätä tai tehdä jotain, niin me kostetaan kyllä Herobrinelle. Me tuhotaan Herobrine ihan kokonaan. Reitti näyttää turvalliselta. Ei näytä, että olisi ketään vihollisia missään. Toivotaan, että se jatkuu se turvallisuus tonne ihan loppuun asti, eikä Herobrine tuu yllättämään meitä nyt kesken tämän reissun. Nyt pitää vaan olla tosi hyvä tuuri, että me päästään baseille asti ja tosi nopeet kans. Nyt pitää mennä äkkiä baseille vaan. Siellä on kaksi skeletonia odottamassa meitä. Tuppas tänne skeleton. Skeli. Hajoo. Teitä on kaksi, että mä tuhoan teidät molemmat. Koita pampuu. Et osu. Joo, tää tulee hökesoturi ja tuhoa teidät kaikki. Let's go. Noni, me ollaan baseilla takaisin. Herobrine ei oo tehnyt mitään tänne ainakaan, ei näytä siltä. Oi vitsi, toi pitää korjaa äkkiä. Äkkiä rautaa jostain, korjataan noi rauteet, koska ne ei saa kuolla missään nimessä. Ne on meidän kylän tärkeimpiä sotureita ja suojaajia. Noi ei saa kuolla missään nimessä. Me ei voida antaa sen tapahtua. Missä mun kaikki raudat on? Siellä on rautaa tosi paljon. 54 kappaletta. No niin, mistä ootte rautajättiläiset? Siinä on yksi kappale, siinä on Rauno. Rauno setä on siinä chillailemassa ja suojaamassa kylää. Ja missä loput on? Siellä on Dinnerbone. Toi Dinnerbone näyttää niin oudolta, kun se on vaan väärinpäin ja kävelee niinku pää päällä tolleen. Ihmeellisen näköinen, mut joo. Etetään loputkin rautajättiläiset, käytään korjaamassa ne. Ja lopetellaan tää meidän ensimmäinen jakso tähän, koska mun pitää näyttää teille seuraavassa jaksossa yksi todella outo juttu, jonka mä löysin täältä. Herobrine tuli sieltä. Okei, mä en viitti mennä enempää täältä ulos. Nyt mennään sisään. Ja tosiaan tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille tämän videon katsojille. Toivottavasti tykkäsitte tästä meidän ensimmäisestä Herobrine-videosta tänä vuonna. Näitä tulee vielä todella paljon, joten laittakaa tykkäys videolle. Kommentoikaa kommentteihin, mikä on teidän mielestä parasta tai pelottavinta Herobrineissa. Ja muistakaa tilata mun kanava. Ja me nähdään seuraavan Herobrine-videon tai Minecraft tai Fortnite-videon parissa viimeistään yli huomenna. Ja siinä se on monelkä Högen puolesta. Morjes!